hyökkäykseen mukaan. Ja Tuppurainen kiekon nappaa ja siinä Juuso Ikonen ei tee maalia. Tilanne jatkuu ja Anssi Löfman rokottaa entistä seuraansa vastaan. Peli tasoittuu 2-2. Sama kaava jatkuu edelleenkin Jyväskylässä kolmanteen erään, mitä toisessa erässä. Ensin Saipa tekee johtomaalin ja heti perään kotijoukkue tulee tasoihin. Anssi Löfmanille maali on tämän kauden 3. yhteensä 9. tehopiste. Ja Juuso Ikonen ja Jani Tuppurainen tämän paikan pitävät. Ja samalla saan korviini tiedon, että sen vuoksi kestää niin kauan, että sitä ollaan meidän ulkolähetysautossa käyty tarkistamassa ja nyt se tuomio tulee. Ja se on maali.